Hello guys, welcome to my YouTube channel. It's your first time here. I'm excited to have you. Welcome. And today I take you all the way to Finland, Finnish comedy, and this one is Hamstin Polo, People's Party Alcoholism. Okay, I watched a little bit of this before actually bringing it to you because I actually heard that this one is this particular episode had a lot of views. It had a lot of views. So a party is trying to make some rules and regulations. They want to put like a limitation in alcohol, so people don't drink anymore. But the whole thing turned upside down. This whole party, it is crazy. This is really hilarious. You understand? The new laws they are making is insane. I don't understand. Anyway, let me not say too much about this. Let's watch it together. You're gonna like this. You're gonna enjoy it. It's gonna blow your mind. It's like turning society upside down. These people's parties laws are out of this world, actually. Guys, let's do this. No niin, mennään eteenpäin. Viikolla julkaistun tutkimuksen mukaan yli 500 000 suomalaista juo liikaa alkoholia. Eli millä toimilla me saisimme suomalaisten alkoholin käytön kuriin? Ja Topi Petteri alussa. Niin, kyllä minusta tässä taas mennään käärme edellä perseeseen. Että ongelmahan ei ole se, että niitä rajoitteita on liian vähän, vaan että niitä on liikaa. Liikaa? Kyllä, eihän suomalainen ikinä opi ottamaan vastuuta juomisestaan, kun häntä kontrolloidaan. Siis kyllä mä olen ihan samaa mieltä. Meidän Jusu 7V, niin minä en kiellä häneltä koskaan mitään. Et kiellä mitään. Kato, ennen pitkään hän oppii virheistään. Eli se saa syödä niin paljon karkkia kuin haluaa. Kyllä. Ja kauanko hän on saanut syödä niin paljon karkkia kuin haluaa? Koko ikänsä. Ja kuinka paljon tämä Jusu 7V painaa? No onneksi Jusulla ei ole mitään ulkonäköpaineita, mikä minusta on kyllä todella positiivista. Palatakseni Jususta alkoholiin, niin minä en oikein ymmärrä, että miten rajoitusten kieltäminen vähentäisi juomista. No kyllä vähentää. Siis katsokaa esimerkiksi ranskalaisia tai italialaisia. Siellä viina ei ole tabu ja sitä saa ympäri vuorokauden. Niin saa, ja se on mahtavaa. He juovat sivistyneesti, eivät oksena örvellä, eivätkä tappele. Suomessa taas viinaan sisältyy tabuja. Ainakin minun viinaan sisältyy välillä tabuja, jos pääsen myöhään töistä ja haluan päästä samalle tasolle kännissä kuin kaverit. Että koska valtio kieltää, niin sitten juodaan ihan vaan kiusalla. Kyllä! Jos Matti Vanhanen ilmoittaisi, että hän toivoo, että kansa rupeaisi juomaan enemmän, niin minä lopettaisin saman tien koko viinan juomaan. Mutta toisaalta onko tuo nyt ihan loogista? No, tässä maassa ajetaan myös ihan liikaa ylinopeutta. Että poistuisiko se ongelma, jos poistettaisiin kaikki nopeusrajoitukset? Kyllä. Poistuisi, totta, laita se sinne. Kyllä, lähtäisi kaikki hohto lähti kaahaalusta kyllä saman tien. Voiko meidän puolueemme ihmiskuva olla sellainen, että ihmiset ovat kuin lapsia, joita pitää hallita tällaisella kotikutoisella käänteispsykologialla? Kyllä, ihminen on pohjimmiltaan tyhmä ja sen takia sille pitää antaa hirveästi vapauksia, että viisastuu. Mutta voisiko se toimia toisinkin päin? Että jos kiellettäisiin ihmisiltä asioita, joita niiden halutaan tekevän. Niin, että ne tekisi niinku kiukusta niihin kieltoihin. Kiellettäisiin. No esimerkiksi lenkkeily. Jos kiellettäisiin lenkkeily, niin jopa olisi nämä sohvaperunat siellä joka yö salaa lenkkeilemässä sakon uhallakin. Siellä läskit liikkuisi En enää kyllä tuota osta. Emmehän me nyt voi ihmisiltä kuntoilua kieltää. Kyllä. Otetaan nyt esimerkiksi tapaus Hannes. Niin hänhän ei omista lenkkikenkiä. Ei siis kerta kaikkiaan. Ei ole koskaan. En omista. Enkä osta. Niin. Mutta jos se asia kiellettäisiin sinulta, niin etkö menisi? No, en menisi. Mä olisin oikein iloinen siitä. Olisit vai? Kyllä. Vaikka sinulta otettaisiin se oikeus pois. Niin. Kyllä, siihen vaan. Niin, kuten näet, niin noin köykäinen käänteispsykologia ei tietenkään toimi. Että vaikka siellä lenkkipolun varressa seisoisi vartija, että sanoisi, että sinullahan ei se ole mitään asiaa. Aivan sama. Ihan hyvin menisi näin. Vaikka minä siellä freesinä lenkkeilisin ja sinua ei sinne päästettäisiin. No miten sinä siellä sitten lenkkeilisit? No koska minulla olisi oikeus lenkkeillä. Miksi sinulla olisi oikeus? Koska se oikeus olisi vain hoikilla ihmisille. Kuka määrittää, kuka on hoika? Kokoomus. Mitä? Nyt tämä menee ihan naurettavaksi. Millä perusteella kokoomus sen määrittää? Kokoomus se määrittää. Hei, kuule, minä lenkkeilen just silloin, kun mä haluan. Siihen ei mikään kokoomuksen kataiset sano yhtään mitään. Se on ihan selvä. Niin. Juuri näin. Eli noin vaan Hannes jo halaa lenkkipolulle. Eli ei riitä, että se asia kielletään, vaan se kielletään juuri niiltä taholta, joiden halutaan sitä asiaa tekevän. Eli puolueemme ihmiskuva syvenee edelleen ja on nyt se, että ihmistä pitää hallita paitsi käänteispsykologialla myös hänen oikeustajuaan loukkaan. Ja rappukäytäviin kuseminen pakolliseksi, niin loppuupahan sekin. Hei, lopu minulta. No epäilemättä ei. Siis nyt ystävät rakkaat, tämä lähtee aivan lapasesta, eiks niin?
että mekö vaaditaan alkoholirajoitusten poistamista, jotta ihmiset menettäisivät halunsa juoda alkoholia? Kyllä. Niinkö? Tai että me kiellämme lenkkeilyn, jotta ihmiset innostuisivat kuntoilemaan. No nyt Tapsa oikeesti, täällä valitsee niin hyvä konsensus, että kannattaisi suostua ihan oma-aloitteesti. Muuten mä joudun taas huutamaan sinulle ja se on sitten noloa sinulle, kun sä kuitenkin heti tajuut. Ja kukahan äänestää puoluetta, joka kieltää ihmisiltä kuntoilua? No eikä sillä ole mitään väliä, kun kukaan ihminen äänestä muutenkaan. Paitsi jos me kielemme äänestämisenkin, niin jopa ovat jonossa äänestämässä. Aivan tosi Kiellämme äänestämisen. Nyt hei! Siis miksi me emme saman tien kiellä elämistä? Ei ole yhtä hullunpiiriä tuokaan, kun ajatellaan, miten paljon meillä on oikeasti täällä itsemurhia tässä maassa. Niin kyllä, siinä moni sillalla asiaa pohtiva, niin jättäisi ihan kiusallaan systeemille hyppäämään. Siis kaikista järjettömistä suuruudenhulluista ja debileistä ehdotuksista, mitä tässä huoneessa on ikinä heitetty, niin tämä on kyllä kaiken huippu. Ja minä en missään. Tapsa! Ja ihmisten puolue on tänään päättänyt seuraavaa. Puolueemme kieltää ihmisiltä urheilun, äänestämisen ja elämän, mutta antaa heille täydet vapaudet juoda viinaa, virtsata rappukäytäviin ja ajaa autoa kuinka kovaa haluavat, siinä uskossa, että kypsymme siinä kansakuntana. How does it even make a better citizen? This is the craziest thing I've ever heard. Reverse psychology. Okay, you take up jogging, so people will jog. People should pee on the stairways. So as I don't. This is crazy. This is the most hilarious thing I've ever heard. This is insane. This is a really insane proposition. Who does that? People party, take up voting, so people will start voting. Oh no! This is crazy. I swear. And this is so hilarious. And they're not even laughing. They're so serious. Oh my goodness. Did you enjoy this? I enjoyed this. I swear. This is. No. This party is turning the whole country upside down. Making people to be drunkards. No, this is crazy. It's crazy. My head's about to blow up right now. Goodness. Guys, thank you so much for watching, and I'll see you again. Bye.